Tämä tarina on mukautettu todellisen K-pop-tähden aiemmasta anekdootista. Aloitin harjoittelijaelämäni 15-vuotiaana tavoitteenani debytoida K-pop-idoliksi. Yritys, johon kuuluin, oli sellainen, joka hallitsi tiukasti alaikäisiä harjoittelijoita. Yrityksemme ei järjestänyt harjoittelijoiden kanssa, joiden debyyttiä ei ollut vahvistettu, mitään muuta ohjelmaa kuin harjoituksia. Ei ollut edes tavallisia ryhmäruokailuja ja meidät lähetettiin heti kotiin harjoituksen jälkeen, joten vanhemmatkin luottivat yritykseen. Useimmilla harjoittelijoilla on vähintään 3 vuoden harjoittelujakso ennen debyyttiä. En minäkään ollut poikkeus, ja joka päivä koulun jälkeen menin heti yritykseen harjoittelemaan laulua ja tanssia myöhäiseen iltaan asti. Tanssiharjoitukset alkoivat aina myöhään, noin tunnin valmentajan ohjauksella ja noin tunnin yksilöharjoittelulla. Tämän vuoksi tanssiharjoitusten aikaan yrityksen työntekijät olivat kaikki jo poistuneet ja useimmiten valot olivat sammuneet, paitsi koreografiasalissa. Kun oli aika yksilöharjoitteluun, koreografiasalin sisäänkäynnin lähellä istui aina yksi töykeä miespuolinen työntekijä. Hän näytti aina pukeutuvansa samoihin vaatteisiin. En ollut koskaan nähnyt hänen liikkuvan. Ajattelin, että hän oli luultavasti työntekijä, joka oli vastuussa harjoittelijoille myöhään illalla mahdollisesti tapahtuvien turvallisuusongelmien hallinnoinnista. Tuo työntekijä oli pitkä ja hänellä oli erinomainen ulkonäkö, aina vangiten katseeni. Ajattelin aina kokeilla puhua hänelle, mutta yrityksen ilmapiirin vuoksi en koskaan tehnyt niin. Eräänä päivänä yhdessä harjoittelevien harjoittelijoiden kesken oli lyhyt juttutuokio kyseisen työntekijän ulkonäöstä. Mutta kummallisesti vain koreottelija muk harjoittelijaa, vaan lukien sanoi, että tuo työntekijä oli erittäin komea. Muut harjoittelijat katsoivat meitä ilmeillä, jotka olivat kuin kysymässä, mistä sellaisesta puhumme. Epäilimme, oliko meidän makumiehin epätavallinen ja keskustelu katkesi. Pitkän harjoittelujakson jälkeen pääsin läpi yrityksen sisäisestä koeesiintymisestä, jossa valittiin debytoivat henkilöt. En enää harjoitellut muiden kappaleita ja koreografioita, vaan aloin harjoitella omia kappaleitamme ja koreografioitamme niiden harjoittelijoiden kanssa, joiden kanssa tulisin debytoimaan. Lopulta vasta kun debyyttiämme varten tehty nauhoitus oli valmis, teimme sopimuksen yrityksen kanssa artisteina, emmekä enää harjoittelijoina. Sinä päivänä, jolloin harjoittelimme koreografiaa koko yön ennen musiikkivideon kuvauksia, tuo töykeä miespuolinen työntekijä taputti meille kaukaa rohkaisevasti. Vasta sen jälkeen, kun musiikkivideon kuvauksetkin olivat valmiit, söimme ensimmäistä kertaa ryhmäruokailun yrityksen työntekijöiden kanssa. Monet työntekijät kehuivat tuotannon sujuneen hyvin, mutta tuo töykeä miespuolinen työntekijä ei ollut paikalla tuolla aterialla. Sattumalta kaikki yhdessä debytoineet harjoittelijat olivat ne 3, jotka olivat olleet yhtä mieltä siitä, että tuo töykeä työntekijä oli komea. Toivomme sisimmässämme, että tuo komea ja töykeä työntekijä olisi liittynyt seuraamme edes aterialle. Silloin eräs meistä avasi suunsa. Miksi se henkilö ei tullut tänään syömään? Tarkoitan sitä pitkää miespuolista työntekijää, joka istuu harjoitussalin edessä joka ilta. Työntekijät, jotka kuulivat sen, kuiskailivat hetken keskenään ja kysyivät sitten meiltä takaisin. Kuka istui harjoitussalin edessä joka ilta? Työntekijät katsoivat toisiaan. Kukaan ei nauranut eikä kukaan nyökkäillyt.